Spekturi... Hilirimpsistä vaan kaikille sinne ja tervetuloa taas uuden tuoteesittelyn pariin. Tänään meillä on Asus'en ROG eli Republic of Gamers headsetti kyseessä ja se on ROG Centurion headset ja tämä on True 7.1 Surround Gaming headset ja me aloitamme tästä heti alkuun sitten tämän unboxauksella, joten ruvetaan hommiin. Ensi alkuun löydämme sieltä USB-kaapelin, mikä on molemmista päistä uros. Toisessa päässä on 1 ja toisessa päässä 2 liitäntää. Republic of Gamers standi, mihin voi sitten ripustaa kuulokkeet roikkumaan silloin kun niitä ei käytä. Sieltä löytyvät itse kuulokkeet ja tutkitaan näitä sitten hieman tarkemmin tässä hetkisen kuluttua. Laitetaan ne tuohon standiin nyt roikkumaan nätisti, noin. Seuraavaksi täältä löytyy VIP Member Warranty Notice, eli siis takuu-ilmoitus käyttäjälle, takuu-lärpäke käyttäjälle. Quick Start Guide, eli ohjekirja, mistä löytyy sitten tarvittavat ohjeet tämän laitteen käyttöön. Kuulokkeiden vaihtopehmusteet, mitkä ovat sitten, nämä ovat kangasversioita. Tällä hetkellä täällä on sitten nämä tekonahkaversiot kiinni. HDMI ja 4 kappaletta 3,5 millin plugeja, eli tämä on jonkinnäköinen surround-kaapeli. Ja lopuksi löytyy audio controller box, mikä on sitten tämä keskuslaitos, millä ohjataan sitten näitä kuulokkeita siinä pelailun tuntumassa. Mutta siinä oli nyt sitten tämä koko laatikon sisältö. Me voidaan tässä ensi alkuun sitten tutkia hieman näiden kuulokkeiden ulkoasua. Nyt olemme rantautuneet tänne tietokonepöydän ääreen ja meillä on täällä edessä nämä kuulokkeet ja tämä boksi sitten kiinni laitettuna. Ja tässä kun tarkkailemme hieman näiden kuulokkeiden ulkoasua, niin suurin osahan tästä on tällaista mattamustaa kumimaista materiaalia. Molemmista sivuista löytyy sitten tämmönen kiiltävä osa tästä elementin ulkopuolelta. Siellä hohtaa sitten ROG-logo ja Republic of Gamers-teksti punaisena. Ja sitten on tämmönen koristelätkä tässä päällä, missä on sitten tuo hopeinen osa tuolla kuviolla ja tuommoinen kuparin värinen viiva. Sitten on tämä pääpanta, josta löytyy myös sitten ROG-logoa ja kirjaimet siitä. Ja kuulokkeissahan ei ole tätä korkeussäätöä tässä sangan ja itse kuulokkeen välissä, vaan se hoituu sitten tämän pääpannan avulla. Sitten on itse mikrofoni, joka laskeutuu tuolta piilostaan tuohon suun lähettyville ja tämä on sitten tällainen hyvin helposti muotoon väänneltävä mikrofoni, että se varmasti löytää oikean paikan tuossa naaman edessä. Sovittakaamme näitä kuulokkeita tässä kohtaa päähän. Näin, ne istahtavat sinne oikein mukavasti ja korvakupit ovat suuret, joten sinne mahtuu korvat hyvin kuulokkeiden sisälle. Sitten puhukaamme hieman tästä itse tekniikasta, mitä näistä löytyy. Eli kyseessä on 7.1 kuulokkeet ja toisin kuin monessa muussa, missä 7.1 tai 5.1 surroundi luodaan virtuaalisesti, näissä se on aivan oikea juttu. Ja kun otamme tämän pehmusteen tästä irti, niin sieltä löytyy 5 kappaletta elementtejä, eli ääni siis luodaan näillä elementeillä aivan oikeasti, eikä vaan tempasta virtuaalisesti jostain tuolta bittien seasta. Sitten käydään käsiksi tähän itse audioboksiin, missä sitten hoituu tarkemmin kaikki säädöt. Tästä löytyy etualalta sitten valittavissa on useampi eri vaihtoehto, mitä kaikkea tällä oikeasti voi säätää. Täällä on tämä Main Mode, millä säädämme sitten äänenvoimakkuutta. Sitten on mikrofonin herkkyys,
jota saa säädettyä tuosta näppärästi lennosta. Löytyy sivukaiuttimet, takakaiuttimet, keskikaiutin, etukaiuttimet ja subwoofer, ja näiden kaikkien säätö onnistuu lennosta, mikä on erittäin kiva ominaisuus. Sieltä löytyy lighting eli valaisu tässä tapauksessa, ja se kontrolloi sitten tätä kuulokkeissa olevaa värillistä logoa, ja sen saa tästä sitten tämmöiseksi sykkiväksi tai niin, että se palaa koko ajan. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, löytyy Spectrum. Spectrum-kohta, missä sitten meiltä löytyy 4 kappaletta erilaisia ääniprofiileita. Seuraavaksi testaamme sitten, kuinka tämä surround oikeasti näissä kuulokkeissa toimii, ja olemme nyt täällä Windowsin puolella vielä, ja tässä kun katsomme näitä kaiutin asetuksia, toistolaiteasetuksia, niin täällä näkyykin Asus ROG 7.1 kuulokkeet, ja kun konfiguroimme tämän, niin täällä onkin ainoana vaihtoehtona 7.1, ja siinä näkyy, että kaiuttimia on useampi määrä, ja kun painamme tästä testin, sieltä se ääni vaan kuuluu joka puolelta päänuppia, joten hyvin tuntuu surround toimivan. Ja sen verran mainitaan vielä, että tuossa tulee mukana tämmönen softa, millä pystyy sitten vielä hienosäätämään eri asetuksia. Täältä löytyy equalisaattori, on bass boostia, kompressoria, äänen kirkkauden säätöä, noise gatea sekä muita pieniä asetuksia. Ja lisäksi näkyy vielä nämä eri kaiuttimen, oli sitten sivukaiuttimet, takakaiuttimet tai näin, niin näiden äänen voimakkuudet, minkä säätö siis onnistuu tästä tai tämän boksin avulla. Mukana on myös tässä softassa tämmönen Sonic Radar Pro, mikä sitten tekee tämmöisen kehän tuonne peliin, ja tässä tämä näyttää sitten, mistä suunnasta ne äänet kuuluvat. Ensimmäisenä testipelinä meillä toimii tässä Battlefield 4, ja Battlefield 4:hän on uskomattoman upea äänimaailma. Laitamme täältä nyt Spectrumin sitten tuonne. Täällä on nämä 4 erilaista Spectrum-moodia, ja nyt laitamme tämän ensimmäisen, tämän pyssymoden. Eli tämä on nyt sitten FPS-peleille ja luo sen oikein kunnollisen immersion sitten, että nyt tämä nuppi tässä on se tilanteen keskellä oleva nuppi, ja täällä voi sitten hukkua tähän äänimaailman pyörteisiin. Otetaanpa tuo lennokki nyt tuolta siksi tämmöiseksi testiobjektiksi, ja kun katsomme nyt tätä tutkaa tässä, niin näemme, että siellä se lennokki ja äänet tulevat etukaiuttimista, ja kun rupean tästä pyörittämään, niin se siirtyy sitten tuonne sivukaiuttimiin ja siitä sitten takakaiuttimiin. Ääni kuuluu tällä hetkellä täältä meikäläisen takaraivosta, joten surround toimii oikein komeasti tässä pelissä ja tässä headsetissä. Lisäksi voin täältä sitten, haluan tietenkin säätää, tuosta pistään tämmöisen sotapelin, niin pistään suppari täysille, niin se paukkuu siellä. Aseista löytyy kiva napakkuus, ja paikat kun räjähtelee, niin siinä on kunnollinen soundi. Noin. Tästähän löytyy sitten myös tämä toinen FPS-mode, mikä on sitten tämmöisten jalkojen kuva. Ja tämä on tarkoitettu sitten hieman hiljaisempiin ja rauhallisempiin peleihin. Ja tällöin on tarkoitus enemmänkin kuulla, mistä suunnasta vihollinen tulee. Eli tämä korostaa hiljaisempia ja korkeampia ääniä. Joten on sitten aina yhden askeleen edellä, mistä suunnasta vihollinen koittaa hiipiä kohti pelaajaa. Ja täten ounata tämä uhkaava vaara. Seuraavaksi laitamme sitten tämän boksin tähän miekka- ja kilpiasetukseen, joka on sitten tarkoitettu enemmän roolipeleihin ja peleihin, missä on enemmän dialogia ja puhetta. Ja tämä korostaa sitten enemmän puheääniä ja selkeyttää näitä. Helpommin kuuluu kaikki kuiskaukset sun muut. Ja esimerkiksi tämmöisissä, tällä hetkellä Skyrim on siis kyseessä, niin surround on myös tässäkin pelissä erittäin. Itse kun pelailee tämmöistä hiippailevaa jousityyppiä, niin kyllä se auttaa aika paljon, kun kuulee takana tulevat äänet. Sitten kytkemme tämän laatikon nyt sitten tähän ruutulipun kuvaan, ja tämä on sitten kilpapelejä varten. Ja täällä me jo kilpailemmekin nyt sitten tämän edessä olevan auton kanssa, ja tämä ruutulippu profiili sitten tuo enemmän tämmöistä elämystä tähän kilpapeleihin ja tuo tämän äänimaailman paremmin esille. Ja tässäkin nyt kun kepitän hänen ohitseen näin, niin kuulen miten auto siirtyy tänne takapuolelle, ja näin ollen pystyn paremmin äänimaailman avulla
visualisoimaan, missä kilpakumppanit milläkin hetkellä sijaitsevat. Sitten kun kaikki pelit on pelailtu läpi, niin voin lopuksi nauttia sitten elokuvasessiosta surround äänien kanssa ilman, että häiritsee koko kämppää sitten kauhealla pauhulla ja mäiskeellä. Audio Control Boxin päältä löytyy myös 4 kappaletta nappeja, joista sitten voidaan säätää. Meillä on tässä ensimmäisenä 7.1 nappi, eli sen kun kytkee pois, niin meillä ei tällöin ole surround käytössä. Seuraavaksi on amp-nappi, eli sieltä löytyy sitten tämän boxin vahvistin, jonka voi tarvittaessa kytkeä päälle ja pois. Ja sitten on vielä mikrofonin mute, eli siis mikrofonin mykistysnappi, joka löytyy myös siis tästä boxista itsestään. Sitten viimeisenä on speakers, mikä on omasta mielestäni ainakin oikein kiva ominaisuus, sillä tähän saa kytkettyä sitten tämän kummallisen näköisen johdon kanssa, eli toinen pää tulee kiinni tänne boxin perään ja tästä lähtee sitten 4 kappaletta 3,5 millin analogilähtöjä. Ja nämä voi sitten kytkeä kiinni vahvistimeen, ja jos sattuu olemaan koneessa tai missä tätä sitten käyttääkään, niin 7.1 tai 5.1 kaiuttimet, niin tämän avulla onnistuu näppärästi säätö, eli tällä hetkellä 7.1 äänet tulevat kuulokkeista, ja siinä kohtaa kun perhe ja muu väki on poistunut ja halutaan jytätä täysillä sitten niin, että astiat helisee kaapissa, niin kytketään tuolta sitten äänet niin, että ne menevät sitten sinne kotiteatterivahvistimeen, ja näin ollen saadaan näppärästi tämän yhden laitteen kautta sitten käytettyä sekä joko kuulokkeita tai sitten kaiuttimia. Oikein kiva ominaisuus. Ja löytyypä laitteesta sitten ENC eli Environmental Noise Cancelling, ja se saadaan kytkettyä. Täällä on tämmönen pieni kytkin sitten pohjassa, millä sen voi kytkeä päälle ja pois, jos sitä haluaa käyttää tai sitten ei. Semmonen laite nyt oli tällä kertaa kyseessä, ja me lopetamme taas tähän ja palaamme ensi kerralla, joten se on näihin kuvina tunnelmiin. Hei hei!